Vaikka mä oonkin matkustanut tosi paljon mun koko elämän aikana, siis mä oon aina halunnut tulla Milanoon, just kun mä oon kuullut, että tää on niinku muodin pääkaupunki. Mä oon halunnut tulla tänne shoppailemaan ja syömään pizzaa ja kaikkea. Siis mä oon matkustanut tosi paljon ja ajattelin, että ei olisi silleen jännää tulla uuteen paikkaan enää. Mut kuitenkin kun me laskeuduttiin sieltä lentokoneesta ja niinku mentiin silleen lentokentälle ja kaikkea, mulla oli semmonen olo vaan, niinku, että tää on oikeasti tapahtumassa. Se oli niin hieno fiilis. Mä vaan hymyilin koko ajan, kun mä olin siellä taksissa tulossa Milanoon. Kyllä musta on ihan kiva mennä sinne toimistolle. Ainoa juttu, mitä mä pelkään, on, että noi mallitoimistot ei tykkääkään musta, mutta siis jos ei tykkää, sitten ei voi mitään. Pitää vaan toivoa parasta. Ciao, Kristen. Nice to meet you, Daniela. Ciao, Linda. Finally, I see you. Okay, good. Can you please come with me? I need your book. Yeah. Thank you. Merci. Adesso vieni qualche lavoro. Linda, ciao. Hi, ciao. Vincenzo, ciao. And you are? Ciao, Cristel. Nice to meet you. Welcome. Ciao. Un'esina di legno. Devo fare le misure, prendere le misure e fare qualche polaroid. Come with me? One by one. I need to take measures of you, and when you're ready, just call me. Okay? Bikini, no high heels. 2. Shoe size? It's 40. 14 years old. Yes, that's me. You are the younger. Mitä sä ajattelet, että se olisi tytölle kova paikka mennä? Niin siis, jos mä nyt niin ajattelen, niin se olisi varmaan ihan aikuisellekin, saatika 14-vuotiaalle, joka tulee niin Milanoon. Ja sanotaan ihan niin kuin ensimmäinen asia, mitä tehdään, niin sanotaan, että bikinit päälle ja kameran eteen ja kävelemään ja videokuvaamaan. Mielenkiintoista kuulla, että mitä Linda oli itse. Jos niin käy, että ne ei tykkää musta, sit ei sille voi mitään. Siis kyllä mä meinaan jatkaa mallin töiden tekemisiin. Niin kuin kaikki tämmöiset huippumallit sanookin, että kun ne meni Milanoon tai Pariisiin, niin kuin toimistot ei ottanut niitä, kun niiden mielestä ne ei ollut kauniita tai jotain. Pitää vaan muistaa se, että huippumallitkin, niiden on pitänyt tehdä töitä ihan silleen, että ne on päässyt noin. Now I introduce to Easy. Hi, I'm Easy. Nice to meet you. Linda. He's taking care about Come to your Milan. books and give him like 5 minutes, 10 minutes just to change your book, to put all the pictures that we will use here in Milano. Yes. And then let's see what the plans for today and maybe for tomorrow. We will give you a casting for tomorrow. Okay. I think that we will start tomorrow Okay. to do castings. Okay. Okay, So fabulous. let's wait for Easy for a 5 minutes. Okay. Thank you. Onko makeet kuvia? Hirmu usein tehdään se, että otetaan kaikki kuvat pois sieltä kirjasta ja sanotaan, että tämä on ihan uusi tyttö ja ei ole koskaan ollut ennen missään. Ja silloin tietysti näille asiakkaille tulee sellainen olo, että hei, nyt me voidaan löytää tämä tyttö. Linda, she's very beautiful, but she's a bit too young. She's 14 now. She can develop body-wise, mentally-wise, in so many ways in the next 2 years. When she will be ready, let's say, to work. Because still when she's gonna be 16, we cannot do anything. Thank you. Jokaiselle tytölle tehdään oma composite card, joka on vähän niin kuin käyntikortti, jossa on sitten tytön kuva tai kuvia. Ja sillä yleensä tyttöä sitten ehdotetaan asiakkaille ja tyttö jättää sen vähän niin kuin käyntikorttina sitten myös asiakkaan pöydälle.
Okay. Augustine here and Linda here. Thank you. Thank you. Alina, perfetto. Guarda. Mä oon susta ylpeä, pupu. Kiitos, Kani. No, miten on tänään mennyt? En mä vielä katon mitään. Se oli siisti. Lähtikö paljon kuvia pois kirjoista? No joitain sellaisia ei niin kivoja lähti. Niin, siis oli ihan kiva, että jotkut lähti sieltä, mutta kyllä mä luulen, että ne valitsi hyvät kuvat ainakin. Okei. Hei, mulla on huomenna lähes yhdessä sitten semmoiseen reissuun. Me lähdetään Vicenzaan sinne Dieselin päämajaan huomenna koko päiväksi. Mäkin olen ihan innoissani lähes sinne. Siitä on aika pitkä aika, kun mä en ole tehnyt näytöksiä Dieselille, mutta että pitkä aika sitten. Eikä tää ainut juttu, mitä tästä tulee lähiaikoina. Perfetto. Well, here we are and visit the Diesel. And let me present you Corrado Cabras. Girls, sorry. This is Corrado Cabras. Corrado, nice to meet you. And this is the photographer that will take care of you today. Nice to meet you, Corrado. Corrado. So, Testikuvat otetaan aina uran alussa. Niitä saatetaan ottaa myöhemminkin, jos tytössä tapahtuu voimakas muutos jossain vaiheessa. Niillä testataan niitä mittasuhteita, esimerkiksi kasvojen mittasuhteita, miten ne toimii kameran edessä ja miten tyttö toimii kameran edessä. Yleensä testejä tehdään montakin ja eri kuvaajien kanssa. Julia. Julia. Welcome to Diesel. And Crystal. So keep this and then when we leave, we give it back. Ascolta, A me piace questa. Questa è bella, possiamo fare qualcosa qui, Corrado, anche? Sì, solo Mi piacciono i materiali, Che qua è freddo però, l'unico guaio è freddo. Sì, ma va bene il freddo. Io non vengo qui perché sono malato, ma le ragazze per il freddo, cioè ok, io ho fatto le foto sul ghiaccio, Salve. Salve. Buongiorno a lei. Cosa vede? I bagni, per caso bagni, roba così anche, perché c'è un bagno nero e un bagno rosso qua. Andiamo a vederli. Ok. Che sono aperti. We are going to see toilets. Look at the toilet. Really fashion. Sì, questo è bello. Il colore è bello. Let's mennään tähän päin. Okay. Are they good? Yes, they're good. Hello. Hello there. Hello everybody. Hello. Hi. Hello. How are you? Hi. Fine, thank you. Hi. Simon, please. Ciao. Ciao. Simon, this is some of the girls. This is Corrado. This is Uzzi, the cameraman. And Marcus, the audio. Hello. Wow, nice to see you. Host for this program. I know that you were working for this a long time ago. Yes. In London. Wow. Yes. This was a very nice show. Yes, it was a wonderful show, but it was quite hard to walk there. That's what I remember. Yeah, it's a wonderful, wonderful memory from those times. Thanks so much that we
we had a possibility to come here. Well, it's a pleasure for me to have you here, you know. It would be good if you want to take us around. Let's go. Yeah. Let's go. Whole house, it's beautiful. I love the architecture. Yeah, thanks. You do it all yourself? No, we have 12 architects inside the company, but 12 young guys, 25, 30 years old. We asking, we want to do the new company, so for 1 year they have prepared so many sketches, so many designs, and they prepare a mock-up, and we move this and there, we see the layout, how it's working area by area, and at the end we finalize this. Yes, yes. Yeah. That's perfect. Welcome to the creativity. Okay, this guy is the guy now intend all the female area. Very new, and he's coming from your country. This guy, can you say something on your language? Moikka kaikki, terve. Terve. Niin, me ollaan nyt just aloitettu tässä pari kuukautta sitten tekemään Dieselin uutta naisten mallistoa. Me ollaan launchaamassa nyt parin kuukauden päästä oikein toden teolla. Tämä on aika jännät tunnelmat. Me ollaan vaihdettu tiimiä jonkun verran. Me ollaan muutettu meidän tekotapoja ja kaikkea. Tässä on niinku oikeasti aika jännät paikat käsillä, että Dieselin uutta naisten tulemista. Koska Diesel on niin vahvasti ollut miesten brändi, niin nyt tehdään siitä myöskin tasapainoisesti sitten sama kuin mitä miehet on nyt tehnyt parikymmentä vuotta, niin me tehdään sama naisten kanssa tiukasti. Mutta tää on tosi mahtavaa, että olette päässyt tänne, koska tännehän ei ikinä siis On. Tää on loistavaa. Täällä on ehkä yksi filmiryhmä ollut niin kuin aikaisemmin, mitä on nähnyt täältä. Moikka, moikka. Mitä kuuluu? Okei, hei, kiitos, me lähdetään. No, moikka. Kiitos. It's really, very light. Aluminium. Diesel only the brave. Era così, eh? Sì. A posto così? E c'è tanto amore, tanta passione. Ma questo? Take care. Ok, guys. Grazie mille. Ciao, bye. Ciao, grazie. Ciao, ciao. Guy. Viva! Wait. I went back. Mikä oli parasta täällä? Tää oli koko päivä niin ihana, niin hyvä. Ja Linda, musta oli ihanaa, kun sä menit juttelemaan Rentsolle. Se oli aivan ihana. Se oli niin mukava mies, siis se oli tosi rento. Vaikka se on silleen just tämmönen muodin kuningas periaatteessa, kun se on aloittanut kittäänä. Se on siis tosi mukava tyyppi, semmonen just, että sillä oli helppo mennä puhumaan. Mut hirveän monet on tällä alalla hirveän mukavia ihmisiä. Heistä aina vaan ajatellaan, että se on se ja se, eikä uskalla puhua, mutta nyt tää oli niinku hirmu hyvä tilanne mun mielestä teille tavata niinku noin tärkeä ihminen. Niin tämän jälkeen te pystytte menemään ihan mihin te haluatte. Mihin vaan. Eiks vaan? Joo. Ei pärjää tällä alalla, jos ei ole mukava silleen, jos on semmonen diiva. Ei pärjää. Huomen aamuna, kun muut lähtee castingeihin, niin me lähdetään tapaamaan erästä italialaista tyyli-ikonia.